Ja tervetuloa seuraamaan The Legend of Zelda Wind Waker -pelaamista seurumuntella morjens. Ja viimeksi ei tosiaankaan jääty niihin tunnelmiin, että oltaisi oltu pyörimyrskyn armoilla, mutta onneksi se ei ole niin justiinsa. Sillä meikäläinen päätti, että no varpataan tänne samaan tien uuden kartanpalasen tykyä. Ja niin kuin huomas, siellä meillä näkyykin jo jossain oli ihan varmasti kala. Siellä on kala. Ja no vähän sen vasta tuli, mutta kyllä sinne päästään tällai kaartamalla kruisailleen. Vähän hittaoloisesti juu, mutta päästään kuitenkin. Vielä otettava täältä cruising-vauhtia. Joo, pikkuhiljaa. Ja tarkoitus olisi, että tässä jaksossa saatettaisiin tää kartta täyttäminen päätökseen. Ja päästään sitten pikkuhiljaa varmaankin jatkamaan tätä eppistä seikkailua. Olisi aika varma tästä. Ja, koska jos ei halua nyt ja porukka jaksa katsoa enää tätä derppailua. Joo, siltä tuntuu, niin kyllä meikäläinen voi tossa jotain sivutehtäviä alkaa tutkimaan, että mitä täällä olisi tarjota. Koska, no joo, kaikkia sivutehtäviä läheskään en ole tosiaan ensimmäisillä Zelda-kierroksilla itsekseen tullut tehneeksi. Oikeastaan ihan vaan muutaman kappaleen. Joten läheskään kaikkia niitä ei tiedä. Muun muassa yksi, mikä herätti mielenkiinnon, niin oli se... Hetkinen. Valokuvaus... Minitehtävä. Olisikohan se minitehtävä? Mä en tiedä mikä se on, mutta kuitenkin, että liittyy kamera siihen jotenkin. Pixtoboxista on melko monesti puhuttu, niin siihen voisi perehtyä jossain välissä. Mutta hoidetaan nämä tästä ensin alta pois. Ja missäs me ollaan? Tell me! Southern Fairy Island, no niin. Ja heti distracted by awesome game. Listen up, small fry. Unset Island, buried beneath the black soil, there's some serious treasure. Yeah? Pull your leg, but I'm serious. Try digging there. Mutta miten? Siis digging there. Kaivaa. Ei mulla ole lapiota. What are you talking about, fish? Shut your mouth. Joo. Okei, mutta kävästään nyt kahtomassa tuo Fairy Island, koska pakkohan siellä nyt on käy, vaikka tänne asti kerta päästiin jo. Ja toivottavasti sinne pääsee sisälle, ettei ole jotakin tyyliin tavaraa, minkä tarvitsee, mutta mennään nyt ainakin kokeilla. Sillähän se selviää. Onko postia? Ei ole postia. No tuohan nyt tepsii varmaan ihan jopa tavallinen miekka. No ei nähtävästi. Se oli niin hyvää puuta. Kokeillaanpa muuten pommeja, kun se meillä on tässä valmiina. Drop ja go away! Come on. Riittääkö? No riittää. No tuo nyt pusle, what? Tuo on ihan selvästi semmonen, missä pitää käyttää tää Deguleafia. Joten käytetäänpä Deguleafia. Sydämiä. 3 rupiaa, no. Kyllä tommosella tuntipalkalla voisi lehtiä kerätä. I don't know. Okei, put it away. Ja mennäänpä kahtoo, mitäs tällä keijukaisella meille tarjota. Hello! Ja sulle pitäis vielä jotain keksiä. Mitä helkkari? Young Waker of the Winds! No terve. Allow me to aid your quest! Okei, selvä. La la la! La! Huu! Joo. No mitäs sulla on lista tarjota? Come on, Link! What do we got? Ooh, you can carry no more bombs! 99 pommia mahtuu meidän pommisäkkiin! Really nice. The first in this fourth installation of weirdness, kyllä kyllä. Ja kumpa minulla olisi enemmän noita tyhjiä pulloja, mutta kun kaikki ojanpenkat oli koluttu, niin ei voi mitään. Ehkä toisen kerran. Ne olisi ottanut muutaman fairy lisää. Ja mutta joo, seuraavalle kartalle. To the next fish. Ja red. Ready my boy. Haluanko mä tappaa sinut? Whatever, minulla on noita muutenkin, ja ensimmäistäkään jellyä en ole vielä edes tavallisia punaisia tai muita mihinkään saanut tehtyä. Niin ne nyt oikeastaan vaan tulisi sinne, onko se nyt spoilspäkkikö se nyt on, taisi olla. Niin tulisi vaan sinne turhaa laitettua.
Live and let live. Joten... to the west. Jaha, Wind Wakeria tarvitaan. Joo, eikä siinä meillä lähtee kohti seuraavaa kalaa ja palataan sitten takaisin ruutuun, kun se on meillä näköpiirissä. Elikkä näin. Jahas, ja siellä pomppiikin seuraava kala, niin mennäänpä sille juttelemaan ja... Oh yes, of course, of course. Remember the Naksu. Naksut tosiaan esille, kun rupeaa juttelemaan kalojen kanssa. Se on melkein niinku fyrkkaa näille, niin ne antaa kaiken informaatio sulle, mitä ne... Mitä haluat ikinä tietääkään. Ja tuolla muuten kimaltelee hirviästi, ainakin äsken. Okei, ja Beatlekin näkö. No, mutta meillä on tärkeämpääkin, nimittäin kalan ruokkiminen ensin. Ja right about there. Joo, syöhän siitä. Ja missäs me ollaan? Hop hop. Get yours ass over here. Hello, hello. Hop hop. Joo, ja puumerkki sinne alas, niin tiedetään sitten lähettää kiitokset. Ja missäs me ollaan? Shark Island. Oh dang. Joo, meikäläinen muistaa tämän. Täällä kyllä on tullut seikkailtua. Ja joo, en spoilaa, mutta en myöskään mene tuota saarta tutkimaan. Siellä on semmonen, paljon tekemistä, sanotaan näin. Kyllä sinne palataan, mutta ei nyt heti mielellään. I can get near the guy. Joo, aivan justi, se puhui sitä sykloksesta muistaakseni, joo, niinhän se taas tuossa sanoo. Elikkä miltä saatiin tuo... Ballad of the Gales. Of Gales. No kuitenkin, että saatiin pyörimyrsky avulla liikuttua nopeampaa merellä paikasta toiseen. Jaa, kiitoksia. Joo. Nähdään. See you around. Ja aika kaukana ollaan kartan reunasta, mutta katsotaan, jos se tuossa rajalla tulee seuraava kaila vastaan. Jos ei tule, niin no sitten palataan asiaan taas, kun se tulee. Ja meidän pitää laittaa pohjoiseen tuo tuuli osoittamaan. So we need Wind Waker. Right there. Ja... niin. Right there. Montako sydäntä meillä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sydäntä on jo nyt! Mitä helkkaria! Ja oikeastaan... ei edes hirveästi olla niinku periaatteessa tarinassa edetty. Ainakaan meikäläisen käsityksen mukaan, nimittäin aika vähäisen ja 10 sydäntä on nyt, se on melko massiivinen määrä. Ja muutenkin kahtoo näitä itemeitä, niin 99 mahtuu nuolia että pommeja meillä taskuun. Se on aika hyvin. Kyllä mä veikkaan, että seuraavana lähdetään jatkamaan tarinassa eteenpäin ja kun saadaan tää kartta täytettyä. Niin on vähän sen selkeämpi kuva, että missä sitä nyt niinku oikeesti ollaan. Ja missä sitä muuten oikeesti ollaan? Kohta rajalla, ei ihan. Raja sekä puhumi. What? Ja. Sitten jossain vaiheessa myöskin tulee uudestaan tätä kartalla seilaamista, mutta se on enemmän sitten semmoista leikkailimaa askartelua nimittäin. Kun tässä nyt ei periaatteessa tuttuja maisemia niin hirveästi tule, tai sitten kun tulee, niin ne tietysti kuvataan, no worries. Mutta myöskin sellainen on mukava kartalla merellä derppailu tulossa kuin Treasure Hunting, aarteen metsästystä ja urakalla, ja tuolla näyttäisi olevan kala, mutta aarteen metsästystä, kun meillä tulee noita treasure chartteja tässä tarinan mukaan, niin pikkuhiljaa kun edetään, niin noista temppeleistä, dungeoneista, sun muista, ja mistä kaikkialta nyt ikinä itse löydetään tässä seikkailun aikana, niin loppuu se ampuminen, kun minä selitän täällä juttuja. Lopeta! Niin. Missä tuolakala? Niin sitten katsotaan vaikka kartta 1, se on tuolla, okei, palataan siellä kartalla asiaan, missä se arkku on, mereen uponnut. Elikkä sellaista olisi myöskin tiedossa, mutta se on sitten huomattavasti lyhyempää, ei ole tällaista monen jakson sarjaa kuitenkaan. Mutta, olisinkin, jos jokaisella kartalla on oma aarekarttansa myöskin, niin silloinhan niitä on, hetkinen, onko niitä yhteensä 44 kappaletta? Pitää tarkistaa se sitten tuossa, mutta
Mutta ei mennä asioita edelleen liikaa. Mutta kuitenkin kerron tuossa valmiiksi, mitä meikäläisellä on suunnitelmissa. Ja missä me ollaan? Stonewatcher Island. Jaha. Kiven vahtian saari? Something? I'm a small fry. Have you heard about the Golden Triumph Fox? Siitäkö taas? Siis minä en halua teidän haarukoita. Olen nyt hiljaa, helekkari. Asking that huge, crouch-looking Stonewatcher. Siis onko täällä joku oikeasti niin kuin joku kivenpyörittäjän kylä olemassa jossakin tässä lähettyvillä? Pitää kahtua. Jos saari näyttää mielenkiintoiselta, niin ehkä, jos ei, niin no uskon, että hoidetaan nyt ihan ensin tämä kartta täyteen ja niin poispäin. Onko se tuo aika varmasti? Joo, kyllä se on tuo tuon kaikkein lähimpänä. Niin, no, kruisaillaan. Mennään sitä ympäri. Jos se näyttää semmoiselta, että hei, voisiko kahtoa? Katta! No niin, justiinsa. Just kun kerkes päästä sanomasta, että joo, voisiko kahtoa? Että jos se on mielenkiintoinen. Niin onhan tuo, kun se näyttää tuommoiselta linnoitukselta. Onhan tuo mielenkiintoinen. Joo, sinne vaan äkkiä. Äkkiä kahtomaan, minkälainen mesta täällä on. Pakko kai tarkistaa mestat. Jaa, come on. Sitten vielä pikkasen matkaa, niin Link huku. Ja boot away. Ja stoppia siihen. Kiitos. Joo. Minä tulen ihan kohta takaisin. Ja niin, hop. Ei ole vieläkään postia. Nope, nothing. Okei. Okay. Joo. Täällä jotain ötököitä. Sinä taas. Mitä sinä katsot? Taas jotakin katsot. Mitä sä katsot? Oh my, that battery of mother guns is interesting. If could blow the entire lot of them to bits. Blow them all the smithereens! Now you like, it's just a shame they exist, for there is something wonderful hidden there. What? Mitähän sä meinaat? Mitä sä katsot? Sä katsot tuonne. Okei, mitä siellä on? Mitä täällä on? Southern Triangle Island. Private Oasis. Bomb Island. Per Peak Rock. Bomb Island. Sehän sanoi jotakin pommittamisesta. Mahdollisesti tuota tarkoitti. I don't know. Okei, mutta eikä ruveta sohimaan. Ei ruveta sohimaan edelleenkään. Mutta niin joo. Varmaan tuo jonkinlaista vinkkiä on joka kerta antanut, että mitä kun tuonne suuntaan jatkaa seilaamista, niin jotakin tulee. Hei. Se on tämä homma, siis Stonewatcher voi helekkari kivikyylä. Okei. No. Hoppa! Tunnu poika mykkä. Nyt ei kyllä näe, että minne sitä on heittämässä. Come on, kamera. No niin, vähän parempi. Ja lähtemään. Ja heti rupes ukkosta. Oli niin äkkiäinen heitto. Pitäisikö tuolla käydä tsekkaamassa? Mitähän tuolla olisi? Varmasti taas jotakin eeppistä. No, kai me kävästä. Jaa! Sinne meni! Ja okei. Puzzlehuoneelta vaikuttaa minusta. No, ihan pikkasen voi käydä tarkistaa. What? Joo. Jostain syystä minä haluan ottaa nyt ihan tuolta niinku nuolet ensinä käyttöön, koska en tiedä. No, kohtaa sen näkee, tarviiko niitä. Täällä ei näytä olevan kyllä kettää, mutta lähdetään kahtoista, ne joku tulee. Bring it on! Anybody? Hei? Ei kettä. Okei. No, put away. Hetkinen, kalterit. Joo. Yhdessä ovessa on kalterit. Muuten saa vapaasti kulkea minne haluaa. Ahaa, tää on, täytyy olla joku pusleilu homma taas se. Joka huoneessa jotakin, että saadaan nuo. Hetkinen. Joo. Tuo ovi auki, koska tuossahan on kalterit. Jep. Ja veikkaan, että lähdetään myötäpäivään kiertämään jokainen ovi ensinnä. Ja toivotaan, että tilanne alkaa ratketa ja se what? Oh.
Oh? Well, hello, sir. Arvatkaas mitä? Ah, mulla onkin jo pommeja. Come get some. Tännepäin. Ei. Joo, okei, nyt pitää miettiä tää homma. Ropataan. Nyt ainakin joku otti hittiä, nyt otin minäkin hittiä. Mielenkiintoinen. Noni. Ottiko kukkaa hittiä? Onko kellään ahteri paljana? On siellä vähän se. Ei. Eiku hetkinen, miten tää meni? Pitikö tässä näitä ampua ensin? Otappa sinä siitä. Te ootte ainakin tänne pysähtyneet. Se oli double hit! Ja ota sinäkin siitä vielä. Ja sitten jostain vähän aikaa karkuun katsotaan, kun nuo pamahtaa tuolla. No justis. Niinhän se olikin. Ahterille lyötiin vähän myöhemmin. Alright, come get some. Op. Sinä siellä. Ota siitä! Sinä ensin. Oi! Ui! Ja sitten sä rupeat eipsittää ja menehän sinäkin tanssii siitä. Come on. Ah, sinne meni. Mitään palkinnoksi? Ovi vaan aukes, niinkö? Is that all? Okei, no otetaan tuosta nyt tuo nuoli ainakin takaisin. Onko tuossa muka oikeesti kaikki? Elikkä se ei ollut vissiinkään tämä huone, missä piti kevästä. Tai en minä tii. Seuraavaa vaan, jos päästetään. Ah, se on tämmönen just. Elikkä pitää jokaisen oven yläpuolelle saada tuo tuli palaamaan. Niin sitten varmaan pääsee. Okei. Ja, jaha. Well, hello there. I challenge you. Ei, väärä nappi. Voi, paus. This won't do anything good here. No eikä. Ja, sä lähet vasta hakkeen sun miekkas. Eikä ku tuolta keijasta. Taas siitä leukaan. Is that all? Nui helppo. Sieltä... Noniin, poksauta se. Joo, kyllä minä tiedän. Piece of a cake! Delicious apple pie cake. Tingi. Okei, okay, rupia, bommeja, no ne on kyllä aika lailla maksimissa urreet. Ja, mitäs täältä löytyy? Mä myöskin rupia. Joo, no ne on aina tervetulleita. Päästään shoppailemaan tässä kohta. Jep. What? Kahto tänne päin. Pommitettavaa seinää ei erotu. I don't know. Seuraava. Varma... Sinun pitää mennä sitä ovesta läpi. Vähän eri tavalla. Seuraava huonetta. Joo, kiitos. Ja tuo oli lukittu. Wow, tuolla on hienon näköinen tuo merkki. Swivos. Ja sitten nuo siivet. Oikee siisti. Mahtava. Ja mitä muuta kuin seuraavaa haastetta kohti. I'm ready for you. Ja täällä on... Please, ritareita. Wishrouta. No ei niitä. Ei, nopa. Kaksi vielä menee, mutta... Op. Ui, no niin justis. There you go. No päivää, kind sir. Sitten. Joko toi sitten niin paljon hittiä? Näköjään, alright. Ne ei paljon kestänyt. Yksi rupii, that's... No joo, on se parempi kuin mitte. Tääkin oli vielä suht helppo huone, mutta varmasti jossakin huoneessa on niitä ritareita. Joo. Ja onkos... Hetkinen, tuolta me tultiin. Elikkä tämän jälkeen kaiken järjen mukaan pitää savata nuo, aueta nuo kalterit tuolta. Come on, Link. We can do this! Mitä? Täällä on vaan tämmösiä... goblineita, vai mitähän nää nyt on? Ottakaa siitä! Soipendant äkkiä tuo hakija, vaikken sitä ei tee kyllä tarvitsekaan. Mene pois. Ja siellä on heti lisää. Niin opettajalle tuliaisia. Oliko vielä soipendantteja? No, ei kerran kahtoo. Come on. Tässäkö niinku tämäkin huone oli? Otetaan nyt tuo yksi sydän, jos ehti. Ehtiä se ottaa, joo. Ja avataankos nyt ne Calderit? No niin, nyt tuli niitä meikäläisen haluamia ritareita, koska näitten kanssa on mukava taistella. Well, hello there. I challenge you. Bring it on! Niin. Ah, mitä? Oho. Hei! Magia, näistä saa tavaroita näistä pylyväistä, kun ne lyö niitä. I'm right here. La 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 la, you can't hit me. Ah! Come on!
Vakamo! Ai, kerin. Joo, sieltä tuli nuoli ja sekin on ihan jees. Wow, ota rauhallisesti kaveri. Ei, nuo minä kyllä haluan. Älkää lyökö toisia, ne ottakaa, niin minä kerran näitä rupia muutaman, niin sitten jatketaan. Koti meni kuulossa. Se osuu kilipeen, noni. Need to think. Lyöhän kaveri äsken. Älä lyö sitten. Alright, alright. No niin, nyt saatiin sulta ainakin kypäräkin vähemmäksi. Nyt ei nähnyt mitään, kamerakiitos käänny. Ja löit vielä turpaa minua. Oi. Nyt lähtee ainakin yksi jo pois ja otettiin vielä turpaankin. Come on, siihen kaveriin tähtää, noin. Sitten valmistauttaa. Bring it on! Ja nyt sä oot ihan ulapalla, että mitä helekkaria tapahtuu. Et ollutkaan. Ouch. Alright. Come on. My turn. Bring it on! Where's your armory? Ei, on se vielä päällä. Otit siltikin hittiä. No niin, en mä rupia sua selkää lyömään. Minä en oo kuin eräät. Come on! No enpä varmaan lyö selkää samaan tien. No niin. You're done for. Ei, mitä ei hyvänä aika. Opettelen ne nappaimet. Joo, pitää voitella tässä offscreenin aikoja, kun eihän tuosta tule mitään. Ja nyt tuo vasta aukesi. Okei, no kokeillaan, jos me saatais semmoista Knight's Crestia uusielon. Ja sitten vielä toisesta. Pretty please. Pretty please. Kyllähän niitä nyt tarpeeksi on, että varmasti orkankin tykönä mennään käymään tässä juttelemaan jossain Wellissä. Ja mikä se oli? Tuo ovi. Alright. Ja täällä varmaan tulee vielä yksi haaste. On aika varma siitä. Jep, meikäläinen häkkee pikasen tässä kahvia, niin sitten otetaan loppurytäkkä, jos tuolla nyt sattuu niin kauan menemään. Mutta jakso saattaa melko varmasti tuleekin venähtämään. Venähtäkööt. Niin, jakso tulee venymään niin pitkäksi aikaa, että meikäläinen leikkaa liimaa ja askartelee sieltä, että saadaan tämä maailmankartta tosiaan nyt vihdoin ja viimein koottua täyteen. Ei tule enää yhtä jaksoa ihmeellistä derppailua ja kartografiuraa linkille. Joo, palataan kohta takaisin ruutuun. Minä haen kofeiinia. Yes, books. No niin, ja taas mennään. Eikä sinä. Mitäs meillä täällä odotettavissa? Onko tää niinku olevina tuo, missä pitää soittaa Wind Wakeria? Tai ei sillä nyt soiteta, mutta heilutetaan tätä meidän tahtikapulaa. Ja mitähän tässä pitäisi heiluttaa? Ehkä tuo. Mikäs se olisi? Palaad ei, command ei. Siis voisiko se olla vaan niin yksinkertainen, että Wind's Requiem? No, kokeilemallahan se selviää. Come on, onko tää oikee? Wind's Requiem. Come on! Do something! Yes, se oli se. Oh yeah, mitäs me saatais palakinnoksii? Joo, makia. Come on, be something good! Jotain mahtavaa! Come on, Link! Show it to me! Mitä siellä on? A Triforce Chart! Juurikin näitä tullaan tarvitsemaan! Yes, yksi vähemmän. Mitäs täältä löytyy? Kauhiala ja rupia, mitä helkkaria. Ja onko täälläkin? No täällä oli jotain myöskin rupia. Oi. 333 rupia. Ja perhana soi, kun sitten soi puhelin. Hetken päästä tullaan takaisin.